vaan kamera päällä. Ei. Näin päin meillä ajetaan jäniksiä. Vauhtia näyttäisi olevan 30 kilometriä tunnissa. Ajo on aika railakasta. Ei haittaa vaikka vähän taas vettäkin. Keli on ihan kohtalaisen hyvää. Tätä vois melkein sanoa jäniskevennykseksi. Jouduttiin koira pelastaan tietä, mutta kun jänis juoksee vieläkin meidän ees. Markus, päästä irti. Siinä irti.